Sana on riski, vaikka käyttäjätunnus voisi olla eri. Kyllä. Studiossa on Pertti Kasanen Fammitista. Ja on Pertti, tervetuloa. Huomenta. Mikä teidän filosofia on? Me tehdään jääkaapin ovea perheelle, semmoista yksityistä palvelua, jossa vaan perheenjäsenet näkee se yhteisen tiedon. Meillä on samoja asioita kuin jääkaapin ovessa, että perheen lukujärjestykset ja menot ja muistutukset ja kuka hoitaa mitäkin. Ja harrastukset ja niin poispäin. Joo. Miten siinä pystytään turvaamaan 100% yksityisyys, että tämä on vaan perheenjäsenen tiedossa, missä mennään? No se on aika monimutkainen asia, että tässä äskeisessä asiassa on ne kaksi teknisiä asioita, että pitää huolehtia, että fiksusti rakennettu ja vaikka ne salasanat ei sieltä kenellekään muulle vuoda. Mutta sitten siihen niin tekniikan voi laittaa suht hyvään kuntoon, mutta ei me haluta tehdä niin vaikeita palveluja kuin vaikka pankkipalvelu, missä pitää ottaa vaihtuvia salasanoja lompakosta joka kerta sisään kirjautuakseen. Mutta se niin tekniikan saa suhteellisen hyvin tällaisessa palvelussa kiinni, mutta sitten on kauhean monesta muusta tällaisesta käytännöstä kiinni, että miten salasanojaan säilyttää ja ihmisiä pitää opettaa ja on niin hyvä, jos meillä on tämmöinen turvallinen yhteisö, missä voidaan perheen kanssa yhdessä opetella, että miten näitä asioita oikein käytetään. Että vaikka ei anneta salasanaa kaverille, jos halutaan näyttää kaverille meillä olevia kuvia tai monta tämän tapaista asiaa. Minkälaisia asioita perheenjäsenet sitten laittavat tähän? No kyllä se kalenteri on ensimmäinen, että saadaan mukaan se jääkaapin ovessa niin hukassa oleva tieto, jota tarvitsisi päivänkin aikana. Ja me tehdään semmoisia, koitetaan tehdä helpoksi, että kun aikataulut muuttuu. Eniten hyötyä varmaan niin tuosta nuorten koululaisten perheille, jossa sitten, että hei, mun aikataulu muuttuu, kukas käy hakemassa lapset tai viemässä ne tänään. Ja kaikki tietää, kenen homma se tänään oli. Ja koitetaan tehdä tästä helppoa sitten, kun pienet aikataulumuutokset vaikuttaa monien perheenjäsenten elämään. On siellä muutakin. Entä sitten valokuvat ja kännykkäotokset? Ja kun ne laitetaan tämmöiseen perheen kuvakansioon, pysyykö ne varmasti siellä? No kyllähän ne aika hyvin pysyy. Siis teknisesti niin me tehdään sellainen, että tosiaan näihin tietoihin pääsee vaan ne, jonka vaikka jompikumpi vanhemmista on sanonut, että nämä on meidän perhettä ja tänne ei muita kutsuta. Mutta sitten niin se, että miten niitä sieltä päättää jakaa, kyllähän ne voi koneella lähettää eteenpäin. Ehkä niin kuin vaikeampaa ymmärtää se, että miten erilaiset palvelut on kauhean erilaisia. Että jos täällä näkyy vaan perheelle, niin aika samannäköinen palvelu siinä vieressä voikin olla sellainen, että vaikka tuntuu, että juttelet muutaman kaveris kanssa, niin itse asiassa koko maailma pääsee lukemaan tätä sivua. Ja tämmöisiin asioihin niin kuin opetteleminen ja oppiminen on semmoinen iso tehtävä, että kun perheet joka tapauksessa tai niin kuin ihmiset, nuoret menee verkkoon, niin siellä tarvitaan läjätaitoja. Ja ehdottomasti näin, kun ajatellaan tätä koko uutta digisukupolvea, jossa me tällä hetkellä elämme, onko se mielestäsi kokonaan muuttanut tapoja olla yhteydessä toinen toistensa kanssa? Kyllähän se muutoksia tulee, jos miettii, että miten vaikka niin kuin 15 vuotta sitten sovittiin, että nähdään Stokkan kellon alla, niin nythän mennään sillä lailla, että okei, mennään suunnilleen tohon aikaan kaupungille ja soitellaan sitten, katsotaan missä nähdään. Niin kyllähän tällaisia samanlaisia tulee, että tämmöiset niin kuin, verkkokeskustelut ja meset on paljon kätevämpiä joidenkin asioiden hoitamiseen kuin soittaminen vaikka. Niin jotkut asiat soittamisesta tulee korvautua tämän tapaisella viestinnällä. Ja niin meidän vanhat tavat on paljon sellaisia, että ne on kahdenvälisiä. Et usein jos sä soitat sitten vaimolle, niin lapset ei tiedä, mitä te sovitte. Niin tämmöiset on aika kätsyjä siinä, että ne asiat, jotka on kiva kaikkien tietää, niin tulee vähän tausta ja tietää, että miksi näin on meidän illan tai viikonlopun ohjelma näin muuttuu, mitä eri ihmiset oli siitä mieltä. Ja sitten myöskin niin tämmöinen sosiaalisessa mediassa, me ollaan opittu niin peukuttamaan asioita ja kertomaan sellaisia pikkutunteita, pientä palautetta, laittamaan joku kommentti siihen, mitä muut sanoo. Se on hyvä asia ja ne, tämmöisiä välineitä on kiva, että tulee käyttää. Kuinka paljon netin kautta pystytään myöskin seuraamaan, kuka missäkin liikkuu? Joo, no hyvä on se, että ne palvelut alkaa niin kuin sinänsä pirstaloituu, eli sen kokonaiskuvan seuraaminen, se on niin kuin suhteellisen vaikeaa, mutta kyllähän niitä niin kuin pitää miettiä. Että jonkun niin kuin ylätasolla pitää katsoa tällaista asioiden päälle, että niin kuin jotenkin se, miten näitä palveluita rakennetaan, niin ei luo mitään orwellimaista konetta. Ei tässä nyt kauhean pahaa ole, mutta siellä on kuitenkin oikein tuhkia, että näitä on niin kuin hyvä, että seurataan ja mietitään. Mutta kyllähän niin kuin siis suuret tietoturvauhkat tulee sieltä, että unohdetaan koulussa tai kahvilassa olevaan koneeseen niin kirjautumatta ulos palvelusta ja joku muu pääsee sinne sisään tai annetaan salasana kaverille tai jotain tämän tyyppisiä asioita, mistä sitten niin kuin suurin osa. Eli siinä pitää olla hyvin tarkkana, ettei perheen
tämä lapsen yksityisyys vaarannut? Joo, siis on paljon sellaisia asioita, jotka ei vaikka perheessä kuulu kellekään muulle. Ja jotta sinne voi järkeä käydä keskusteluverkossa, niin kyllä pitää rakentaa koko palvelu niin, että ei tule tällaista, että tiedetään, että nämä on vaan meidän. Niin sitten siellä on järkevää jatkaa niitä aamiaispäiväkeskusteluja verkossakin. Kiitoksia oikein paljon vierailusta. Kohta uutisia ja uutisten jälkeen myöskin uusi kokeilu, joka on ollut Ylöjärvellä toiminnassa noin vuoden. Se on hyvin mielenkiintoinen. Tulkaa mukaan.